Nimimerkki Nekutsi kysyy, että olisiko terminaalivaiheen kapitalismin romahtaminen kohta jo odotettavissa? Ja vai onko tällaista virettä ollut jo vuosi kymmeniä? Tuota, ka kapitalismin romahtan ne riippuu, että millä, millä tavalla puhutaan kapitalismin romahtamisesta. Se on vähän jatkuvasti romahtamassa, mutta... Tuota, että et onko romahtaminen se piste, kun siis tulee joku toinen korvaava systeemi tilalle, vai onko se romahtaminen sitten semmoinen piste, että me kaikki vaan kuollaan, vai onko semmoinen piste, että kaikki valtiot hajoaa, vai minkälainen piste. Et, en, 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 osaa sanoa. On vähän hankala, hankala tehdä ennustetta niin monimutkaisesta asiasta koska se, että jos jotain niin kuin hirveän ison mittakaavan asiaa tapahtuu, niin onko meillä sinällään mitään ennusteita sellaisella? Että me voidaan varmasti vaan sanoa, että joo, parikymmenen vuoden päästä kaikki, kaikki romahtaa ja muuta. Että ainakin se, mitä meillä on näyttöön, niin on, että kaikenlaista erilaiset ennusteet, mitä yleensä tehdään siitä, että mitä tapahtuu jollain pitkällä aikavälillä, aika harvoin toteutuu ne ennusteet. Et me just, ei just pystytään tietämään, mitä huomenna tapahtuu. Et säätä, säätä pystyy ihan hyvin Ja sitten, että se, mikä sen sinällään korvaa. Et jos me puhutaan kapitalismista, niin yksityisomistuksen lakkaaminen on semmoinen, joka on sit niinku se kapitalismin romahtaminen tietyllä tavalla. Et jos ihmiset ei pysty kasauttaa heidän pääomaa ja muuta, vaan ei, ei ole niin mitään kykyä kasauttaa sitä. Siis pääomaa voidaan kasauttaa lähinnä siis väkivallalla. Eli mulla on iso kasa kultaa ja mä ammun kaikkia, jotka tulee lähellä ja mulla on kyky tehdä niin, tai jollakin muulla isolla joukolla on kyky tehdä niin, että ni, ni, sitä mun kasa kultaa ei voi vaan ottaa. Mutta jos se voi ottaa tämmöistä väkivaltakoneista ja muuta ei ole, niin sit siis se tarkoittaa, että se yksityisomistajuus itsessään romahtaa. Mutta se ei tarkoita tässä tilanteessa nimenomaan mitään apokalyptistä maailmaa, koska apokalyptisessa maailmassa ihan hyvin voi olla erinäköisiä väkivaltakoneistoja. Että silloin ne ei vaan ole välttämättä suoranaisesti valtioita, vaan noin pieniä semmoisia sotalordiryhmittymiä suurin piirtein. Tämä voi hyvin hahmottaa vaikka jonkun Mad Max-maailman kautta tai jonkun zombi-apokalypsi-maailman kautta että tietty joukko ihmisiä lyöttäytyy yhteen, kasaa resursseja itselleen, äh, saattaa vaikka väkivalloin pakottaa itselleen orjatyötä, jolloin he on käytännössä niitä yksityisiä omistajia. Ja sitten he omistaa jonkun tehtaan tai jotain muita erilaisia asioita, missä tuotetaan tiettyjä asioita. Ja sitten pyrkii kasauttaa heidän johtajilleen niitä, tai se siis johtaja pyrkii kasauttaa itselleen asioita. Että semmoinen ainoa tapa estää tämän tyylistä kasautumista jollekin tota, johtajalle, niin on sitten se, että me käytännössä tehdään yhteinen sopimus siitä, ettei sitä saa kasata yhtään kenellekään, jos joku rikkoo sitä, niin sitten se ei saa olla osa sitä kyseistä yhteiskuntaa. Niin, tota, ja mä en tiedä, mitä sä raiskaari yrität sieltä chatista tehdä, mutta mä en tarvi mitään validaatiota ja muuta tällaista. Ää, niin, ja, ja mä tiedän toi totista. Tota, niin se on se, mitä, mitä sitten tapahtui tässä. Eikö tuo nykyaikaa? On siis sitä, mä tarkoitan siis sillä, että, et me ei voida nähdä kapitalismin romahtamista vaan siinä pisteessä, että kaikki yhteiskunnat romahtaa. Et siis meillä silti sitten tulee sitä samaa yksityisomistajuutta. Aista että no niin nyt on parempi. Hyvä, hyvä raiskari. Saa toppi. Ei kapitalista koska koskaan häviä, mä aina ihmiset tekee kauppaa oroman nahalle aina jollakin enemmän nahkoja kuin muilla ihmisillä. Toi on taas tosi historiaton pointti. Et siis, jos me katsotaan esimerkiksi lahjaekonomiaa, niin tämmöinen, siis, että on vaihtokauppaa, niin se ei automaattisesti kapitalismia. Tuntuu viiton pahalta, miksi kohtelet mua näin. Ei kannata katsoa tämmöistä striimaa, jos sä haluat, että joku on silleen, voi voi, ihanaa, oot ihana ihminen ja muuta, niin mä en oo se striimaa. tässä mitä Raiskari lausutaan. Mind blown. Joo, mäkin oikein sille tosi nokkela. To, tosi nokkela nimi. Että se on siis, kun, äh, jos me katsotaan siis historiallista talouskehitystä, et eihän meillä ole siis ollut alun perin kapitalismia. Kapitalismi on syntynyt muutamien erilaisten kehitysvaiheiden kautta. Että tota, et jos me vielä mietitään Feudalismia, niin sitten meillä on ollut sitä, että vain tietyillä ihmisillä on oikeus omistaa. Siis, että niin kuin puhutaan aristokratiasta tai jostain muusta tämmöisestä, vähän riippuen minkälaista feudalisesta systeemistä on kyse, ja puhutaan niin kuin maan omistajuudesta, ja maata voi omistaa vain ne aristokraatit, jonka, ja sitten sillä alueella, että kun tietyt ihmiset saa työskennellä ja maksaa sit veroja näillä aristokraateilla. Ja sitten aika ennen sitä, niin sitten voidaan tosiaan puhua tämmöisestä vaihdantatalouksesta tai lahjaekonomiasta, että siis sillä tavalla, että ei, ei suoranaisesti ole mitään valuuttaa tai muuta, että siis ihmisillä riittää ruokaa ja kaikkea tällaista, tai riippuu, että missä mistä kyseisestä yhteisöstä on kyse millä alueella, mutta sitten kaikki luksustuotteet ja muut tapahtuu lahjojen avulla. Et sä annat jonkun lahja jollekin ja siinä tulee velkaantuneisuus ja se antaa sulle jonkun lahjan. Mutta se ei siinä sinällään ole mitään valuuttaa tai mitään niinku suoraa, suoraa vaihdantaa siinä mielessä. Ja kaikilla on niinku kyky hankkia itselleen ruokaa, että ne ei niinku näyny sen takia, että niille rahaa ostaa jotain, vaan yhteisö pitää huolta kaikista sillä, että kaikki saa, jos niillä on nälkä tyylisesti. Olisiko kapitalismin loppu virallisesti sitten, kun jäbät vaan kävelee sun kämpä sisään ja ottaa esineitä ja ruokaa? Ää, no ei, koska siis ää, menen takaisin tähän apokalypsiesimerkkiin, niin jos väkivalloin niin ihmiset, se, se, että onko sitten enää siis se kapitalistinen systeemi, niin on vähän, tietenkin vähän kysymysmerkki, että sehän voi olla jonkunnäköinen palautuminen sitten jonkunnäköiseen feudaalimalliin tai muuhun että et, et sitten on joku yksittäinen rosvojoukon johtaja, joka, ja sitten se päättää, että okei, no tästä lähtien tota, kaikki mun omat sukulaiset saa kaiken hallintaan, ja sitten siitä syntyy semmoinen jonkunnäköinen aristokraattinen järjestelmä esimerkiksi. Mutta tietenkin siis jos yhteiskunta nyt heti romahtaa, niin muistaa, mitä on kapitalismi, muistaa, että niinku, miten yhteiskunnat oli, ja varmasti yrittää sitten palauttaa sitä mutta sitten kun käy, tietyn verran aikaa menee, niin se voi olla, että se muuttuu jokseksi toiseksi, järjestelmäksi. Ja sitten jos me mietitään sosialismia, niin siis sosialismihan on sit syntynyt niinku vastalauseeksi kapitalismille. Sitten se olisi tietenkin vähän erilaista, mikä, minkälainen se vastustaminen meillä olisi, meillä vaikka feudalismia tai jonkunnäköistä paluuta feudalismia. Ehkä tämä vastaa kysymykseen. Joka on hankala kysymys. Niin mä usko, että kukaan voi vastata siihen, että milloin meidän koko systeemi romahtaa, tai taloussysteemi romahtaa. Systeemi romahtaa, no en mä tiedä, voiko sitä, koska on hankala, koska siis ihmiset on vähän niin kuin torakoita ylipäätään, siis sillä, että me voidaan selvitä vähän mistä tahansa. Että joku ydin on että et jos kaikki ydinpommit nyt ammuttaisiin maapalloon, niin silloin voitaisiin kyllä varmistaa, että kaikki ihmiset kuolee. <laughs> Il ilmastonmuutos ei kyllä onnistu ihan meitä kaikkia tappamaan.